alkaa vähitellen pännin tää yhteismajoitus. Taas kämppä Hujasen kanssa, vaikka kunta maksaa lasku. No ajattelen vaihtoehtoa. Hujanen olisi voinut sijoittaa meidät samaan kämppään. Enkä ajattele. Hujasessakin on ihan tarpeeksi kestämistä. Tärkeää. Sillä on nainen mun kämpässä. Tää nyt loppu yhteismajoitus. Älä mene sinne. Sisään. Oi saatana, mikä toi? 500! 1500. Pistin heti semmoset pojat, että on paha mennä yli. Mä haluun oman kämpän. Mikäs tässä? Hyvää tää mahtuu. Herätys, pojat. Kukko jo kiekassu monta kertaa. Tää helvetin herätys. Yks on kuiva harjoitellut 6 lähtien. Vartti oli 5. Aamuinti virkistää. Eikä teki. Luokkuksa. Aamupala on sitten 7 tuvassa. Jos ette satu muistamaan. Sen täytyy johtua selibaatista. Ei tollanen virkeys ole enää normaali. Minkä sä asut? Usko mä, että mä elän selibaatissa. Sitä naisesta mä puhun. Sähän elät elämässä huippuhettiä tuossa kuiva-harjoittelupaatissa. Ai. Tekipä se etua. Aiku. Täytyy pistäytyä järvessä. Uimassa. Tekisi muuten hyvää sullekin. Sinä ja sun suunnitelmas. Helvetti! Mikä se tuo? No se kokeile piruttas. Enkä ton 1500 puolesta tunnissa 3/5 vastuksella. Ja minä hänen kuivaarjoittele. Minä toimin. Voisit sä lopettaa ton vinguttamisen? Älä sekoita! 737! No siinä kierroslukumittari. Ei toimi! Selvetti, toi ei oo normaalia. Sä et haluakaan puhua mistään työsuunnitelmasta. Mulla on enää selkeänä päässä. 700. Mä en kestä. Mä en yksinkertaisesti kestä. Mä haluun omaa huoneen. Et mun firman lasku. Mä luovutan. Hyvää yötä. Souda vaikka auringon nousuu. Hei, saanko mä tulla vähäksi aikaa sun huoneeseen? Et. Noniin, nyt te sekoititte mut. Onko nyt hyvä mieli? Oh, niin saatana hyvä. Aamen. Mun täytyy nyt lähteä duuniin. Heittääks jompikumpi? Niin kuin näet, niin mä nyt ei. Jos sä pidät kiirettä, niin sä kerkeet samalla kyydillä kuin eilen. Oskari. Onks toi kivaa? On. No Hujasen maailmankaikkeudessa tuskin mikään voi tota ylittää. Sääli. Märhitään sen hikeä, pääsekö kuin kankkosessa. No niitä nyt parempiakin tapoja. Ja pahempia. Mulle tulee hiki pelkästään sun katselemisistas. No niin, annetaan olla jo. Tuota ne ensimmäiset otokset voitais niin... Ottaa vaikka Veeran kämpässä. Nääri, sun täytyy heittää mut. Ilo mieli. Missä sun aive Adonis katos? Naama umpee. Alkaa olla kiire. Tää siis... Itse asiassahan me voidaan kuitenkin kuivaharjoitella ilman kameraakin. Kuule! Että, niin... Kuivaharjoittele sä vaan. Ihan yksines vaan. No, harjoitus tekee mestarin. Sitten lähtekö noin. 96. Kalasta 97. Kalasta 98. Kalasta 99 ja 400. Eiköhän se riitä tältä illalta. Eikö sä jumalan tähden vois tehdä tota urakkaa oikealla soutuvenellä? Vettäisit vaikka uistinta samalla, jos jotain järkeä tuossa touhussa. Ei kato, kun tää on tehokkaampaa. Tässä on vastus kaiken aikaa vakio. Mitä jos pistäytyis järvessä? Kastautumis. Ei muuten tekis pahaa sullekaan. Ai iso! Tällä kertaa kuule mulla on kaikki hanskassa. Mä ajattelin... Eiks tota häkkyrää voi nyt nostaa johonkin? Pakkoko on ravata istuun. Okay. Thank you.
Huomenta. Hieno ilma. Tässä kun et ole huoneessa soutelemassa. Älä jumalista ala, hei, multa on soutulaite varastettu. Ei mitään muuta on viety. Närhi väittää, että siltä olisi kadonnut transistoriolutta. Turpeiselta vietiin viime yönä kassa. Syyllinenkin on jäänyt jo kiinni. Kuulin. Poika on kiinni, mutta rahat on kuulemma vielä kateissa. Rahat, mitkä? Niin. Ja nyt kakistatte ulos. Miten te olette mukana tässä Sulanderin juonessa? Missä juonessa? Kuules nyt huijainen, kun mä sulle sanon. Jos sulla on pikkusormes likainen kynsikään mukana siinä kuprussa, minkä Sulander on tekemässä Oskarille ja sen äidille, niin mun urani huijavideolla loppuu tähän. Siis missä helvetin juonessa? Oletko vai etkö? Sä tulet syytämään mua, vaikka mut on ryöstetty. Lompakko vai? Ei. Soutulaiset. Tässä on rikollisen pakomatka pakoautosta nähtynä. Tämä nauha tekee minusta rikosreportterin. Minä vaina alaa. Varmasti vaihdat. Sä oot nimittäin lopputili. Jätit minut juoksemaan Sulanderille. Ai jätin vaan? No. Ei se mitään. Sain kuitenkin kuvattua ja konna saatiin kiinni. Joo. Poliisille tiedoksi. Minutkin on ryöstetty. Vai niin. Mitäs teiltä vietiin? Soutulaita. Senkki sika. Mihin sinä sen veit? Heitin järveen. Mitä järveen? Milun soutulaitteen? Mies toi nyt oli? Se oli Kosta. Minun soutulaite. Siellä on kamera. Sinähän se omistat.